Mennäänpä siellä. Mennyt iso risu. Tule. Hei, Hannele. Aika suuta, muuten hyvä. Vaatis tääkin vähän harvennusta. Täällä raisupojalle paljon töitä. Lähdetäänpä jäähyttämään. Punkkitarkastus. On mukava kävellä asfalttitiet. Onko se asfaltti vai asfaltti? Katsokaa, siinä on oikein oppiset kaulat haavattu. Eikö haavat kaulattu? Kaulat haavattu. Aivan oikein oppisesti. Kuka sanoi kaatu hötkyllä? Ei se mitään hötkyillä. Kotipäin olla. Kävelee niin nätisti sivulla. Odot. No niin, yli. Tänne. Niin, se on just sama. Kyllä vähän tee huomattavasti. Onko vaikka minkä tiesi haluu?
Sitten se jopa kuuntelee. Tosi sillä on aika vetoveikki. Tähän on pakko myöntää. Se on aika finaalista nyt kun se on vetänyt tuolla ylämäkeä koko ajan. Niin kuin mullakin etureidet ihan paskalla. Se jopa kuuntelee, se on niin väsynyt. Siitä, tästä. Kotiin. Kyllä sä meet kotiin. Pois. Ei se. Ei se lähde mihinkään totta. Ai akiliitti, hei vitu. Sehän kata kaikki saatanan keilat. Mä et osaisiko se vetää. Mä en tiedä, kyllä kai se oppis senkin. Mut sehän menee sillä. Joskus kun ne mummot laittoi sitä tuonne koirapuistoon, niin akiliitti sydämeen. Kyllä pari kertaa mä käskin hyppää se yli, kyllä ihan hyppäsi sitten yli, mutta se katsoi, että kuin tyhmää se on hyppiä joku vitu aina. Sitten se käsky sitähän se hyppää joku puupenkin yli tai jotain muuta, mutta sitten ne tolpat, se nosti vaan jalkaa niihin mutkittelutolppaan. Se on niin tylsää. Niin joo. Kyllä se niitä siltoja pitkiä tommosia menee, mutta jos sä menet teeltä. Kyllähän se oppii, jos se haluaisi. Ne just ne vitu kepit ne oli. Mä yritin siinä, kun niillä oli se mummo ja muovi, niin se vaan nosti jalkaa. Katso mua, että vittu tyhmänäksi pidät. Teetä jotain järkevää työtä. Esimerkiksi tiskien kanto. Se on sen mielestä järkevä. Tai pyykkien tuonti tai kotityöt on mieluummin. Toi sidotaan jalkaa tolla. Jos se tulee joku elukka, niin se ei luikahan mene. Eilen illalla yritin mukamas pakkailla vielä. Sitten mä jäin löträämään niitä vanhoja papereita ja kodeheppu. Sitten mä löträilin niitä vanhoja papereita ja siinä se ilta meni. Periaatteessa kaikki isommat tavarat on nyt purettu ja laitettu sillä lailla, ettei ne tarvitse nostaa kuin auto. Kyllä te tiedätte. Sitten mulla lohkes hammas. Se sama hammas, mikä halkesi silloin, niin siitä oli puolet. Nyt siinä ehkä terävä piikki.
Tuli vaan mieleen, että se hammaslääkäri aika pitäisi varata. Kumminkaan saa huomata. Kun mä unohdin se vanha. Siitä ei muuten vielä laskuun tullut, sit tulee varmaan lasku. Mut kuka vittu ihan oikeesti muistaa tommoseen, että jos sä niinku puoli vuotta myöhemmin saat hammaslääkäriä ajan? Ei kukaan. Niin. Ja muutakin, et sä niinku muista vittu tommosia. Asioita. Okei. Sitten jos on jossain viikon 2 päässä, niin kyllä ne muistaa vielä kuukauden päästäkin, mutta sitten jos on puoli vuotta, niin ei vittu. No, täytyy varata aika sitten, kun tuolla toiselle, ellei sitä olla särkeä. Niin täytyy varata aika tuolta. Ollaan toisen kaupungin miehiä. Auto pötköttää tossa märän sammaleen päällä. Joo. Mulla tulee nykyäänkin. Siinä kuukauden. Mulla tulee kaikki paperissa. Ajoneuvon verossakin on kuukauden. Se kyllä hyvä. Niin, koska lääkäreilläkin on. HUSilla on se, että sulla on lääkäriaika varattu. Sitten samana aamuna vielä muistuttaa. Eikö edellisenä iltana? Et kai muistat huomenna tulla. Ei lasku. Mulla ei ole mitään ei lasku. Vittu minä en tuohon tietotekniikkaan en luota. Niin. Ja sitten kuitenkin maksat niistä. Peruuttamattomista ajoista. Mut vittu se oli tyhmä se. Tulee. Peruuttamattomasta ajasta tulee lasku. Hammaslääkäristä vai? Niin se taitaa olla. Vai onko se just se käyntimaksu? Mikä se nyt on se käynti? Okei. Mulla ei tullut ainakaan mitään. Kyllä, totta kai ne lasku. Mut toi oli ihan perseestä, toi HUSin systeemi silloin viime keväänä, kun mä olin siellä Lekurissa. Sitä laboratorioaikaa.
lääkäri sanoi mulle, että me laboratorioon, että otetaan nuo kaikki verinäytteet ja EKG:t ja kaikki. Ja mä istuin sit siinä sen laborantin, sen rouvan edessä ja sit sanoi, että pitäisi varata aika. Se oli vastapäinen ovi siitä lääkärihuoneesta. Sitten se muija sanoi mulle, että joo, että ei se nyt noin käy, että sun pitää soittaa tuohon numeroon. Sitten se antoi numeron. Sitten se sanoi vielä sillä lailla, se oli perjantai-päivä vai torstai-päivä, että maanantaina on vapaata aikaa. Että pääst maanantaina. Että heti pääsee. Se oli perjantai muuten. Sitten mä soitin siihen numeroon, istuin siinä pöydässä ja sen laboraattorin tytön kanssa. Sitten siellä Helsingistä vastattiin. Ja mä sanoin, että pitäisi Pusulla terveysasemalla laboratorioaika varata. Maanantaina kyllä kuulemma aika. Sitten se muija, että ei ole puistolassa aikoja. Mä tein mä mihinkään vittu puistolaan lähekkään. Et Pusulla. Sitten se siinä, että joo, okei. Sitten se sanoi sen puhelimessa, että ei ole keskiviikkona aikaa. Eikö ole keskiviikkona ensimmäinen aika vai oliko se seuraava torstaina? Sitten mä sanoin, että tässä tämä laboratoriohoitaja sanoi, että ei niillä ole maanantaina mitään, että siinä on tyhjää tilaa. Sitten se ei ole, että siellä on kiirettä. Sitten se laboratoriohoitajakin sanoi siinä, että no, jos ne Helsingissä on päättänyt, että meillä on maanantaina kiirettä, niin meillä on sitten maanantaina kiirettä. Vittu miettikää. Helsingissä tietivät paremmin, mitä tuossa terveysasemalla se laboratoriohoitaja. Vittu ihan järkyttävää paskaa. Pidetään peukkuja. Pidetään peukkuja. Mutta on noin niin jänniä juttuja. Joko sulle tehdä punkkitarkastus, hä? Joko sä oot jäähytellyt sen verran? Tulepa saatu Adolfi tänne. Tuh. No niin. Tule. Tule tänne punkkitarkastus. Hei. Tuu tänne. Tehdään me sulle punkkitarkastus. Tulepas tänne. Tule. Oo. Joo, ravistellaan kaikki perkele punkit poikkeen. Joo, jos niitä on. Noin. Sitten tuot. No, munin välistäkin. No, ei oo. Hyvä. Ei saa unohtaa. Tosi, mäkin on paras puhuja. Mä unohdin kahvipullut ja ämpärit. Kaikki. Ei saa unohtaa. Toi on semmonen hötkyli. Tuo ajatus sekoittaa aina meidän
meikäläisen pasmat. Juoma. Huh. Mitäs meikäläisen kaffemuki ja avata sulle ikkuna. Tähän se kahvipullo jäi. Olikos hyvä lenkki, Aatu? Pakko olla, koska pari tuntia reili. Pakko olla hyvä lenkki. Mulla on ainakin lähti jalosta. Etureidet on ihan jumissa. Tai ei ne jumissa, vaan se sellainen väsyneet. Aivan grande finales. Anna tuo. Ois Aatukin. Olisi kiva tietää paljon tuo koirakin niin oikeasti juoksi. Me lähti jo siihen aikaan liikenteeseen. Awing. Mikä juoksumittari? Eikä nyt koirille ole nyt juoksumittarit, vai onko? Se meinaa kun se vetää ihan vittu niinku ristiin rastiin koko ajan siellä.
Niin, ja muutenkin. Kun sehän ei ota kävelyaskelta ollenkaan tuo koira. Paitsi tossa nyt kun tultiin. Ne oli aina kävelyaskeleet. No niin. No niin. Kattokas mä pääsin säätämään tätä. Jumalauta, mä oon hyvä. Säädetään vähän, joo. Nyt säädetään. Timerit kokonaan pois. Noin. Ei ole timereita, muuta kuin Nightbotilla. Nyt potriksi voi painua Uitsun Nevada. Näin. No niin. Mihin sä meinaat mennä? Merelle tietenkin. Meri-ihminen menee merelle. Meren rantaan. Vittu on hyvin säädetty. Vai eikö tää alkanut vielä toimia? No niin, hyvä. Kato, tääkin toimii. Tää oli testi vaan. Mun nuoruuden kuva oli siinä. Kai te huomasitte. Laru. Larun rantsu on kiva. Meikäläinen tykkää. Moro. Tässä on muuttoautoa. Muuttoauto. Kamat on täällä laatikoissa.